J-O-U, nyt lähtee CSK joulupukki kanssa noitte hou hou. Tarkoitus on vetää Silver ykkösen vaikka Banitonkin Fact Police. Aulaan invataan vanhat ketkut ja sitten lähetään CRAP-makit. Peli alkaa ja muumilimsat avataan, mutta silti kustaan ja luulan, et se ei haittaa, mutta sitten tapahtuukin jotain hirveä, viholliset voitti 16-0, ajattelin hiessä kuin tää voi olla. Totta, statsit oli yhtä paskoja kuin naapurin potta seuraavassa matsissa, sanoin kavereille mennään Kytikselle, mutta ei kone lähti paskalle ja toinen kuselle, vaikka Sepola on paskakone sen vetää. Silti siistii valmentia, äiti sanoi, että mene nukkumaan, mut sanoin kun mä pelaan vielä komppia ja näin. Jatkuullaan nyt vaan ja ollaan isoja vaikka vähän kustaan.